laukauksia. Joo. Varmaan nää talot mihin mennään edessä, niin savua ja laukauksia. Joo. No vittu, ei oo suojaa. Ei saatana. Nyt on paha. Pitääkö vaan puskettu? Ei vittu, ei mitään puita ottais. Savu on tuhoton auto. Tuleeko se vielä selästä? Ehtikää se selästä vielä se tyyppi? Kuka oli sen vajaa? Asu sniperilla, se saattaa Ei tulla se sinisen. mitenkään ehti. Ei se mitenkään voi ehtiä sieltä. Meidän Kuka pitää oli työntää noihin selässä? taloihin. Meidän pitää työntää, tää on Joo. hirveä paikka. Okei. Lähetän. Suoraan siellä... Mä muuten näen seiniin läpi. Sano kun näet pelaaja. Jaa nytkaan. Siinä Okei. oli siinä teidän eessä oli yksi äijä, siinä, oliko siinä joku auto, niin sen takana oli siinä vajaa. Vajaa. Tuolla ainakin on. Joo, Mistä napsu? taitaa olla tää... En tiedä. Talo on luutti maassa. Kuulosti ehkä northeasti olisiko ollut. Tää Mistä tuota punainen talo, mä veikkaan tätä. Täällä on ovet auki. Joo. Mitä? Ei oo punainen talo. Tien toinen puoli, 2-kerroksinen talo, punainen karttoni, toisessa kerroksessa. Joo. Parvekkeen. Ne on Tää renkaassa, me parvekkeelta. ei. Ne on renkaassa, me ei. Tää Ei savuttaa ja paska. mennä yli. Joo. Joo. Täältä. Täälläkin on lootboxi. Älä mene Ai liian vittu. pitkälle. Joo, ei vittu, ikkunasta tuli. Joo. Joo, ei me välttämättä haluta... No ei, kyllä meidän pitää tappaa ne sinne taloon. Ei, mulla olisi molotov tuosta. Mä heitän sinne talloon. Ja se onnistuu, katsotaan. Ei tehnyt mitään. No ei annettu sitä ikkunaa nyt tiedä. Tuleeko kahta tuolta ylhäältä? Pitää katsoa. Kato sitä parveketta. Joo. Mä katson tuota partsia. Mitä tapahtuu? Siellä Onko se on tässä ylhäällä säästö? se... En oo. Siellä se on ylhäällä se haulikkomies. Varo taas. Siellä oli myös silencattu AKN. Mä oon menossa sisään. Jostain tulee ulkoa tulta. Mun mielestä niin kun näytti siltä tuli niin kun Estistä. Westistä. Anteeksi, ei. Eikä Southista. Ei vittu. Ei oo First ID eikä mitään. Mennäänkö? Mä menin ylös, tapoin, kuoli ekasta. Okei. Kuoli ekasta. Totta yletään. Ei oo. Mitäs täällä? Ei. Mä menen kattoon tuon portoka. Luuttaa vaan. AKM ja haulikko. Eipä Joo, juuri muuta. onko- Meillä on onko- kiire. Seuraava Ei oo renkaas. mitään. Joo. Ei oo mitään. Ei ollu hella. Ei ollut hela. Se Okei. sitä rankasti niin Sitten- paljon, että se käytti kaikki. Ei paska. Ei Just paska. sinne, just sinne. Tässä mitään. Ei oo. No okei. Jaako. Jaa jo. Älä ammu vielä, älä ammu vielä. Ei. Tuolta ajo. Joo. Tähän kivel. Joo, päästään nyt selkeä Tässä on aikana. kivel, edessä olevalla kivellä on tyyppejä. Joo, otetaan. Mä olen nyt. Häp. Ei. Yrittäkö tulla tuolta ja ajaa päälle? Tulee tuolta. Nyt tuli tuonne. Saautti 165. Näin. Auto tuli. Joo, vittu nyt lentää grannuun tänne meille. Varo. Täytyy ostaa. Ei vittu. Miten se alue tulee? Ei paska. Tippu. Yksi tippu.
Ei ollut tässä muita. Toinen kivi. Absun. Joo, ajatellut, jos olisi hela. First aid, mä vetäisin sen. Tässä on kolon. Joo, mä puhutaan, tarvitse nää hela. Heitä yksi. Joo, Kivi sautissa. Heitä jo. joo, mä heitän maa. Nyt on. Oliks mitään tähtäimiä? On sillä olekaan mitään holografiikkia ja vaikka mitä. Älyttömästi sitten. Kivi sautissa ja sitten jostakin siitä taimas oikealle. Kyllä. Mä yritän nadettaa sitä. Joo. Kuoli. Mikä? Oi vittu. Se kuoli. Se oli viimeinen. Yksi meidän lisäksi. Yksi Ei. meidän lisäksi. Kauempana, eli alas, samaan suuntaan alas, just siellä jaksossa Sinne tuli se Okei. automies. Se automies Joo. oli siellä jossain. Meidän pitää myös Pitäisikö liikkua. mulla juosta tonne kiveille? Pitäisikö mulla juosta tonne kiveille? Ei olla vähän liikkuu. No, Ota sä sit vasemmalta puu. okei. Varoittaa, että se voi maaka olla tuossa nurmikossakin, jos tää Joo. kivi ei oo renkaassa. Ei tuolla näkyy, tuolla suoraan eessä. Oikealla puolella sitä. Punainen puska, En tiedä, punainen no puska. niin. Ees!